Asiakkaalla on aina se ongelma, mistä se lähdetään rakentamaan ja meidän tehtävä on löytää siihen paras mahdollinen ratkaisu. Muutama vuosi takaperin, kun tuli minulle ennestään tuntematon ihminen ovesta sisään ja hän toi minulle se pöydälle, sanoi, mikä se on ja hänellä oli ongelma. Hän kertoi ne speksit, mitä sitä vaaditaan, eli lämpötilat ja mihin sitä käytetään ja se on varmasti lämmitetty ollut aina, tavalla tai toisella. Ennen vanhaa he jossain vesihauteessa lämmitteli, se oli hetken aikaa tietyn lämmin ja sitten se rupesi jäähtymään. Niin me sitten tehtiin siihen hänelle ja hän oli erittäin tyytyväinen lopputulokseen. Siinä on tasalämmitys, sitä ei tarvitse valvoa, se pysyy tasalämpöisenä ja niin kauan kuin hän haluaa. Eihän sitä kellekään yhdelle hevoselle tehdä, että sehän on niinku siitosta varten, ei siinä mistään yhdestä hevosesta puhuttu. Että ei ole kertakäyttölaite. Tasalaatuisemmaksi tullut sekin työskentely. Pistesarjojen joskus käyttämä mainoslause, lämmitämme ihmistä, ei siis ole täysin totta, sillä nykyään se kattaa myös hevoset.